Tervetuloa tänne Tyrvään kirkkoon laulamaan kauneimpia joululauluja. Tänään tässä joululaulutilaisuudessa ovat soittamassa meille ja meidän kanssamme laulamassa Mihail Karkkainen, hän soittaa viulua, Outi Grundström, huilu, Minna Kulmala, viulu, Anu Mattila, urut ja piano, Sastamala Gospel, tämän striimauslaitteiden hoidon tässä hoitaa Otso Järvi ja Kristiina Myllyniemi, suntiona on Pasi Grönbom ja minä Aija Aureen kuljettelen läpi kauneiden laulujen matkan meidät tänä iltana joulun sanoman äärelle. Ja aloitamme yhdessä seuraavilla kolmella laululla. Numero 2. Arki huolesi kaikki heitä. Numero 8. En etsi valtaa loistoa. Ja numero 25. Me käymme joulun viettoon. Siis numerot 2, 8 ja 25 ovat oikea rivi tänä iltana ensin. Thank you.
Hyvät ystävät, kauneimmat joululaulut tuovat paljon hyvää maailman lapsille. Tänä vuonna saamme olla jo 50. ensimmäisen kerran mukana Suomen lähetysseuran kautta tässä hyväntekeväisyystapahtumassa. Ja nyt rukoilemme lähetystyön ja tämän tilaisuuden puolesta. Herra, auta meitä kuulemaan ja näkemään lasten hätä ja rakentamaan yhdessä oikeudenmukaisempaa ja parempaa tulevaisuutta lapsille. Sinä näet jokaisen lapsen. Ole mukana lasten elämässä. Suojelen heitä kaikelta, mikä voi heitä vahingoittaa. Anna jokaiselle lapselle se, mitä hän tarvitsee. Suojaa ja turvaa, puhdasta vettä, riittävästi ruokaa, mahdollisuus leikkiä ja huolehtivia aikuisia ympärille. Ja sinut, Herra. Rakas Jumala, rukoilemme myös niiden lasten puolesta, jotka elävät sotien ja kriisien keskellä. Suojele ja varjele heitä. Luo toivoa hädän keskelle ja luottamusta tulevaisuuteen. Opeta meitä iloiten jakamaan saamistamme lahjoista ja näin elämään Jumalan valtakuntaa todeksi. Kiitos, että saamme tulla sinun eteesi ja että kuulet kaiken, mitä meillä on sydämellämme. Aamen. Laulamme yhdessä. Ensin numero 6, kun joulu on. Sitten numero 22, tähti tähdistä kirkkain. Ja kolmas numero 18, Marian poika. Kertaan numerot. 6, 22 ja 8. Lauletaan ja iloitaan.
joulunvalmisteluista tärkeimpiin kuuluvat hyvän tekeminen ja heikoimmassa asemassa olevien ihmisten auttaminen lähellä ja kaukana. Tänäkin jouluna kovin moni lapsi jää ilman tarvitsemaansa suojaa, turvaa ja riittävää ravintoa. Juuri sinun apusi muuttaa jonkun lapsen elämän. Suomen lähetysseura tekee työtä syrjittyjen vähemmistöjen ja äärimmäisessä köyhyydessä elävien lasten hyväksi yli 20 maassa. Sastamalan seurakunnalla on nimikkokohteina lähetysseuralla Angolassa, eteläisessä Afrikassa sijaitseva Martti Lutherin koulu, jonka toimintaa avustamme ja mahdollistamme osaltamme köyhien lasten pääsyn kouluun. Toinen lähetysseuran nimikkokohteemme on Thaimaan luterilaisen kirkon teologisen seminaarin tukeminen, ja sitä kautta osallistumme tuon nuoren kirkon kehittämiseen ja erityisesti heidän toimintaansa Thaimaan köyhillä maaseutualueilla. Joulun sanomaa ja hyväntekeväisyyttä voi siis hyvästä syystä pitää yhteen kuuluvina. Silloin kerran, kun joulun sankari syntyi keskellemme, hän syntyi köyhyyteen. Ja vuosien myötä siitä pienestä valosta siellä Betlehemissä on kasvanut rauhan ruhtinaan valon voima ympäri maailmaa. Se voima, joka muuttaa maailmaa yksi ihminen kerrallaan. Seuraavaksi saamme kuulla Lasse Heikkilän joulun sankarimusikaalin nimikkokappaleen. Tuon kappaleen nimi on siis Joulun sankari, ja sen tulee tänne laulamaan upea kuoromme Sastamala Gospel. Olkaa hyvä. Osakseen ansaitsee rakkauden
Tänään meillä on mahdollisuus antaa Herralle, antaa köyhimmälle, antaa omastamme, kun me seuraavaksi keräämme kolehdin. Tämän kolehdin aikana me laulamme seuraavat laulut. Nämä laulut, jotka me nyt laulamme, ovat numero 11, Heinillä härkien. Numero 15, Jouluyö, juhlayö. Ja numero 20, Taivas sylissäni. Kertaan nämä numerot. 11, 15 ja 20. Muistammehan, että pienikin lahja voi olla iso askel yhdelle lapselle pois köyhyydestä ja turvattomuudesta. Jumala lahjanne runsaasti siunatkoon. Thank you.
Aikaan. Tuo valo rohkaisee ja se valaa meihin uskoa hyvään. Joulu tulee joka vuosi samassa kohdassa omalla ajallaan. Kun olin lapsi, joulu tuli kovin hitaasti. Sitä piti odottamalla odottaa, ja se kesti kauan. Aikuisena taas joka vuosi joulu yllättää ja tulee liian nopeasti. Ensimmäinenkin joulu tuli yllättäen
Ja kuitenkin sitä oli odotettu pitkään. Profeetta Jesaja vanhassa testamentissa kertoi joulun tulemisesta näin. Se sopii meille, Suomeen ja Pohjolaan, varsin osuvasti. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren valon. Niille, jotka asuvat kuoleman varjon maassa, loistaa kirkkaus. Seuraavat laulut siivittävät ajatuksemme valoon ja toivoon. Numero 24, Varpunen jouluaamuna. 23, Tulkoon joulu. Ja numerolla 10, Ilouutinen. Siis 24, 23 ja 10.
tahtoisin päästä paimenten mukaan. Unohtaa kiireen ja melun rasittavan. Aamu kun koittiin, tiesikö kukaan? Tuo ensi joulu sai muuttaa historiaa. Joulun taas lievoittaa nyt. Lapsi on meille tänään yönä syntynyt. Tulkoon toivo kansoille maan. Äsken kadunit vankilastaan. Uskon siemen, nouskoon pintaan. Olkoon rauha loppuvaraan. Joulun taas kulkuset soi. Jossakin äiti lasta seimeen kapaloi. Tulkoon juhla todellinen. Tulkoon Jeesus Herran sisään. Tulkoon rakkaus ihmisrintaan. Silloin joulu vuodamme on. Ikuisen joulu, jos tahdot löytää sydämes havaa ja kohtaat vapahtajaa. Et löydä kultaa, et juhla pöytää. Löydä vain seinen ja taalin korottamaan. Joulun on taas lievoittaa nyt. Lapsi on meille tänään yönä syntynyt. Tulkaa toivo kansoille maan. Pääskään kaunin.
Profeetta Jesaja jatkaa. Sillä lapsi on syntynyt meille, poika on annettu meille. Hän kantaa valtaa harteillaan. Hänen nimensä on ihmeellinen neuvontuoja, väkevä Jumala, iankaikkinen Isä, rauhan ruhtinas. Suuri on hänen valtansa ja rauha on loputon. Daavidin valtaistuimella ja hänen valtakunnassaan. Saamme nyt kuulla Sastamala Gospelin esittämänä Sakari Heikkilän joulumusikaalista laulun Rauhan ruhtinas.
Onpa tämä ilta mennyt nopeasti laulaessa. Ja vielä olisi yksi kolmen laulun sikermä meillä yhdessä laulettavana. Ja nämä laulut ovat numero 7, kauneimmat joululaulut soi. Tämä on uudempi laulu. Tämä on tehty viime vuoden juhlavuoden lauluksi. Ja sitten numero 21, rakastettu Sylvian joululaulu. Ja 19, sydämeen joulun teen. Ja kertaan numerot jälleen. 7, 21 ja 19. Olkaa hyvä. Thank you.
Tämä ilta on ollut varsinainen sydänten laulujen ilta. Niinpä ajattelen, että rakas taivaallinen Isämme katsoo meitä hymyillen ja teistä kaikista iloiten. Lähetän teidät rohkaisun ja siunauksen sanoin, lähettämisen sanoin ennen viimeistä lauluamme. Tämä viimeinen laulu on kuinka ollakaan, ettei hän olisi arvanneetkaan. Maa on niin kaunis. Se löytyy numerolla 13. Mutta ennen kuin laulamme sen, ja tässähän se kolmas säkeistö, kun kunnioitamme Jumalaa, sen kohdan seisomme. Mutta nyt ne rohkaisun ja siunauksen lähettämisen sanat. Lähtekää rauhassa, olkaa rohkeat, pitäkää hyvästä kiinni. Älkää vastatko pahaan pahalla, rohkaiskaa arkoja, tukekaa heikkoja, auttakaa sorrettuja. Kunnioittakaa kaikkia ihmisiä. Rakastakaa ja palvelkaa Herraa Pyhän Hengen voimassa iloiten. Aamen. Vaikka ensimmäisessä säkeistössä ei ole säestystä, niin lähtekää vaan mukaan laulamaan. Hyvää yötä, Jeesus myötä. Kiitos tästä illasta. Se oli kiva.